No niin, jos otetaan tota niin, ja startataan tämä setti, niin te olette nyt tullut kuulemaan vähän sähköpostimarkkinoinnista. Eli onko se nyt sellaista roskapostispämmiä vai saako sillä oikeasti aikaa jotain tota, joko asiakassuhteen syventämistä, lisämyyntiä tai jopa liidien keruuta ihan sellaiselle kylmälle yleisölle. Ja tota, me ollaan tehty matkalla diginatiiviksi hankkeen puitteissa digisparrauksia ja niissä on monessa tullut esille sellainen asia, että olemassa olevaa asiakaskuntaa ei välttämättä täyteen potentiaaliin saakka hyödynnetä ja siellä olisi myyntiä otettavissa. Ja siksi me haluttiin tähän sähköpostimarkkinoinnin aiheeseen sitten syventyä. Mä oon Jokelan Pia-Marika Intoseinäjoesta, on siellä asiantuntijana ja mun aihepiirinä on yritysten digitalisaatio. Ja tätä tapahtumaa toteutetaan yhdessä yritykset kriisin yli -hankkeen kanssa, jonka vetäjinä toimii Niina Koskipalo täältä edestä ja Riina tuolla aulassa kyselikin teiltä. Ja on täälläkin, niin Riina Mansikkamäki on siinä kanssa mukana. Mukana me kolme ollaan siinä toteuttamassa sitä hanketta. Mutta en niistä hankejutuista sen enempää, vaan hypätään tähän varsinaiseen aiheeseen. Meillä on Opri Westerinen tänään puheenvuorossa. Olen häntä kuullut webinaarin verran verkossa ja vakuutuin siitä, että hän osaa tästä aiheesta varmasti meidän alueen yrityksille konkreettisella tasolla kertoa. Niin hänet sitten haluttiin tänne kutsua teitä sparraamaan tästä aiheesta. Mutta ei sen enempää. Ole hyvä, Opri. Huomenta vaan kaikille. Kiva nähdä tälleen livenä ihmisiä. Tuntuu vähän hassulta, että katsoo jotain muutakin kuin tietokoneen näyttöä, mutta tota noin, niin toivotaan, että saadaan hyvä tota noin, setti aikaiseksi. Tota, sähköpostimarkkinoinnista, markkinoinnin automaatiosta olisi tänään tosiaan tarkoitus puhua. Mä yritän parhaani mukaan pitää tämän puheenvuoron niin, että meille jää tuossa lopussa aikaa sitten vielä kysymyksille. Eli jos teillä on kysymyksiä, niin ottakaa ylös. Katsotaan niitä sitten tuossa tota noin loppupuolella. Tai sitten toki, jos tuntuu vähän hassulta kysellä kaikkien edessä, niin saa tulla sitten vetää hihasta vielä tota noin, niin tämän tai tavallaan tämän puheen päätteeksi. Pikkusen sitten musta. Mä oon tosiaan tota noin, niin konsulttina, toimin tämmöisessä CRM-talossa kuin Efisi. Ollaan Euroopan johtavia tota noin, CRM-toimittajia. Ja siellä teen käytännössä CRM- ja sitten markkinoinnin automaation käyttöönottoja, myös integraatiokeissejä ja rajapintajuttuja jonkun verran. Mulla on taustaa kansainväliset liiketaloudesta, olen ollut muun muassa Kiinassa, Tanskassa töissä ja tota noin, niin, tosiaan nyt viimeisimmät vuodet sitten lähinnä tälle softan parissa. Ja olen tehnyt projekteja niin Suomessa kuin sitten tota noin, niin, muissakin Pohjoismaissa. Mutta tämän päivän agendaa. Ekana puhutaan vähän siitä, että no mitä ihmettä se sähköpostimarkkinointi nykyään on, minkälaiset asiat vaikuttaa tällä hetkellä siihen, että millä tavalla yleisesti digitaalista markkinointia tehdään. Tota, noin, niin siirrytään siitä vähän niin kuin asiakasmatkoihin, kokemuksiin. Mulla on muutamia esimerkkejä siitä, että miten markkinoinnin automaatiota voidaan hyödyntää. Ne on hyvin yksinkertaisia, mutta tota, noin, niin sillä tavalla avaavia, että tota, noin, voi lähteä aika pienestä eteenpäin, ettei tarvitse heti ensimmäisenä lähteä rakentamaan jotain tota, noin, niin valtavaa rakettia Marsiin, vaan voi ottaa pieniä askeleita eteenpäin. Lopussa vähän siitä, että miten kannattaa projektia aloittaa, minkälaisia asioita kannattaa ottaa huomioon ja sitten ihan lopussa vielä muutama pointti tuohon alustan valintaan. Mut hypätään sitten päivän agendalle. Eli tota noin, niin mistä me nyt sitten puhutaan aika paljon, niin on ostokäytöksen muutos ja minkä takia on tärkeää huomioida myös niin kuin digitaaliset kosketuspisteet. Niin tässä nyt näkyy muutamia tutkimuksia, mitä on tehty. 80% kuluttajista etsii tietoa digitaalisessa kanavassa. 89% B2B-asiakkaista etsii tietoa tai heillä on vähintään yksi digitaalinen kosketuspiste ennen kuin he tekevät ostoksen. Eli tavallaan vähemmän kuulen enää sitä, että joku sanoo B2B-puolella, että ei meidän asiakkaat ole netissä. Kyllä ne on. Ja tavallaan se on hyvin pitkälti niin kuin
muuttunut, että missä menee kuluttajan ja tämmöisen yritysostajan raja, vaan niin kuin, samoilla niin kuin, puhelimilla, tietokoneella me etsitään sitä tietoa, se ei muutu yhtäkkiä se meidän tapa etsiä tietoa. Et nyt kun mä haluan ostaa uuden hammasharjan, niin mä katson YouTubesta vähän videoa ja mä näen siellä jonkun hienon hammasharjan, että mä menen ostaa sen. Ei tapahdu tietenkään näin yksinkertaistetusti. Ja sitten kun mun pitää ostaa joku iso 10 miljoonan ERP-projekti, niin mä avasin, että en katso internetistä mitään, uskon vain niin kuin myyjiä. Eli kannattaa ottaa huomioon toi siinä, kun miettii niitä omaa niin kuin digitaalista tekemistä ja sitä omaa oman yrityksen toimintaa. Ja sitten vielä 76% asiakkaista odottaa johdonmukaista vuorovaikutusta ja kommunikointia yrityksen eri yksiköiden välillä. Eli näistä siiloista on puhuttu nyt varmaan kans jo vuosia, mutta tosiaan asiakkaat odottaa sitä, että se kokemus ja se polku ja se kommunikointi jokaisessa sen niin kuin asiakkuuden vaiheessa sieltä prospektoinnista sinne asiakkuuteen ja sitten sen asiakkuuden loppumiseen, niin sen oletetaan olevan samanlaista ja niin, että nämä eri yksiköt tietää, mitä toiset yksiköt tekee. No miksi kannattaa automatisoida? No ehkä vähän tuossa tulikin jo puhuttuu siitä, meillä on tuo asiakaskokemuksen näkökulma, eli ollaan läsnä niissä kanavissa, missä meidän asiakaskin on, silloin kun ne etsii sitä tietoa, ja pystytään sitä kautta tukemaan sitä asiakasmatkaa prospektista asiakkaaksi. Yrityksen näkökulmasta tietysti me halutaan varmastikin päästä irti semmoisesta manuaalisesta tekemisestä. Eli jos me voidaan niin kun, automatisoida jotain tiettyjä prosesseja, niin se vapauttaa meille sitten aikaa tehdä niitä kivoja juttuja ja sitä kautta niin kun tehostaa sitä meidän omaa tekemistä. Sitten vielä lyhkäisesti asiakaskokemuksesta. Ehkä vielä se, että jokaisen meillä on kokemus ja se ei ole mikään staattinen. Eli että nyt mulla on hyvä kokemus siitä, että Stockmanni on hyvä paikka, mun kannattaa mennä ostaa sieltä aina kaikki, mitä mä tarviin. Vaan se menee niin, että joka kerta, kun mulla on minkälainen tahansa kosketuspiste sen yrityksen kanssa, olkoon se suora tai epäsuora, olkoon se digi, sosiaalinen tai fyysinen kosketuspiste, niin mulla on kokemus siitä, olkoon se sitten hyvä, huono tai mitään sanomaton. Ja mitä tietysti me yrityksenä halutaan, niin on se, että ainakin niissä kosketuspisteissä, missä meillä on se niin kuin suora yhteys siihen asiakkaaseen, niin me pyritään siihen, että me saadaan se hyvä kokemus, eikö niin? Eli ne pisteet, missä meillä on se suora vaikutus. Sitten kun me puhutaan tämmöisistä välillisistä kosketuspisteistä, sanotaan vaikka, että joku antaa arvion jossain kolmannen osapuolen palvelussa, niin siihen me ei pystytä ihan hirveästi vaikuttamaan. Mutta kaikki ne semmoiset kosketuspisteet, mitkä meillä on suora asiakkaan kanssa, niin niissä meidän pitäisi pyrkiä siihen, että me ylitetään odotukset tai ainakin saadaan mitään sanomaton kokemus. Ja tosiaan johtuen tämän ostokäyttäytymisen muutoksesta, niin on syytä tosiaan huomioida myös nämä digitaaliset ja sosiaaliset kohtaamiset yrityksen toimenpiteessä asiakaspolun kehityksessä. Ja vielä ehkä lisänä tähän, niin nyt ei puhuta siitä, että meidän pitäisi niin kuin kokonaan poistaa meidän kaikki niin kuin tämmöiset asiakaskohtaamiset, asiakastapaamiset tai mun kaltaiset, jos puhutaan B2B-yrityksistä. Me voidaan hyödyntää digitaalisia kosketuspisteitä niin kuin kasvattamaan niitä kosketuspisteistä niin asiakasmatkalla. Eli meidän ei välttämättä ei tarkoita sitä, että me tarvitsee korvata jotain, mutta me voidaan täydentää sitä asiakasmatkaa myös oikeanlaisilla pisteillä ja sitä kautta ajaa esimerkiksi niitä asiakaskäyntejä enemmän. Tykkään puhua frameworkeista. Olen ottanut tähän yhden asiakaspolun frameworkin, mitä käytän aika paljon. Mun mielestä tämä on yksinkertainen ja helppokäyttöinen. Tämä ei liity pelkästään nyt sähköpostimarkkinointiin tai markkinoinnin automaation sinällä, vaan tätä voi niin kuin hyödyntää muuallakin. Eli tässä jaotellaan karkeasti neljään osaan asiakasmatka. Meillä on see-yleisö, meillä on think-yleisö, do-yleisö ja care. Kun me puhutaan see-yleisöstä ja think-yleisöstä, niin me puhutaan tämmöisestä niin kuin tietoisuuden kasvattamisesta. Eli tämä on yleensä siellä asiakaspolun alkuvaiheessa. Ja
mä jaottelen näitä yleensä näin, että meillä on Information Qualified Lead, ja tämä on se laajin potentiaalinen yleisö, mikä meillä mahdollisesti voi olla, ketä me voidaan saada meidän asiakkaiksi. Ja jos mä nyt pikkusen hyppään aiheesta toiseen, jos me mietitään esimerkiksi meidän niin kuin markkinointia ja brändin rakentamista, niin silloin tämä See ja Think-vaihe olisi just tämmöiset niin kuin YouTube-video, niin kuin adit tai sosiaalinen media tai muu, missä me pyritään saada mahdollisimman laajalle yleisölle niin mahdollisimman paljon tietoisuutta meistä. Jos me mietitään, että minkälaisia asioita meidän verkkosivuilla on yleensä tähän liittyen, ja puhutaan blogeista, asiakastarinoista, tuotesivuista, videoista, kaikesta siitä semmoisesta, mitkä liittyy yritykseen tai siihen teidän alaan. Eli mikä voisi kiinnostaa jotain, joka ei tällä hetkellä ehkä just ole ostamassa mitään, mutta voi mahdollisesti olla tekemässä sitä puolen vuoden päästä. Sitten kun mennään Thinkiin, niin silloin me ollaan lähempänä jo sitä itse ostoa. Ja silloin me puhutaan tämmöisestä ostoa harkitsevista aktiivisesti tietoa etsivästä yleisöstä. Ja silloin mietitään jo tämmöisiä marketing qualified leadejä. Silloin me tiedetään näistä asiakkaista todennäköisesti jo vähän enemmän. Meillä saattaa olla heidän sähköpostiosoite. Ne on saattanut ehkä olla meidän jostain tapahtumassa. Tai ne on saattanut osallistua johonkin meidän kilpailuun, riippuen nyt vähän taas siitä toimialasta. Ja täällä, kun me mietitään, niin nämä on niin kuin konversiotähtääviä toimenpiteitä. Meillä voi olla uutiskirjan tilausta, ilmoittautumistapahtumaan, oppaan latausta, kaikki chat, robotiikka, tämän kaltainen. Ehkä kaikki semmoiset asiat, mitä me voidaan siellä meidän verkkosivulla tehdä, jotta me saadaan kiinni siitä, kenestä tässä on kyse. Yleensä jos me mietitään IQL-osiota, niin me saattaa tietää, että no niin, me katsotaan meidän analytiikkaa, me tiedetään, että joku siellä tekee asioita, mutta me ei tiedetä oikein, kuka se on. Siinä vaiheessa, kun me saadaan kiinni siitä asiakkaasta, niin sitten me pystytään alkaa keräämään enemmän tietoa ja viedä sitä siinä ostoputkessa eteenpäin. No, do on varmaankin hyvin selkeä, eli se on ostoa tukevat toimenpiteet, sales qualified lead, ostoa tekevä yleisö. Ja nythän tietysti riippuen toimialasta on hyvin tärkeää ymmärtää, että missä vaiheessa MQL muuttuu SQL:ksi. Hyvin tämmöiset perinteiset tavat miettiä sitä, niin on tietysti yhteydenotto tai demopyyntö, jos on softatalosta kyse, tai joku tämmöinen niin kuin selkeä niin kuin asiakkaan puolelta tapahtuva yhteydenotto, mutta tätä voidaan tehdä myös proaktiivisesti. Jos meillä on semmoinen automaatiotyökalu käytössä, jossa me pystytään myös hyödyntämään sitä verkkosivulla tapahtuvaa niin kuin käyttäytymistä, me voidaan määrittää sinne sivustolle semmoisia tiettyjä paikkoja, mitkä indikoi meille sitä, että hei, että tämä asiakas on nyt niin kuin kiinnostunut, että ehkä meidän kannattaisi olla yhteydessä tähän asiakkaaseen tai lähettää myynnille tietoa, että hei, että kontaktoi asiakas, että todennäköisesti kiinnostunut. Ja sitten meillä on tietysti care-osio, mikä on asiakasviestintä, ja siellä me puhutaan asiakkaasta, aktiivisista asiakkaista, ja se on enemmän tämmöistä asiakassuhteen ylläpitoon liittyvää lisämyynnin potentiaali siellä tietysti on, ja sitten tämmöinen churn prevention, eli tietysti me pyritään sitouttamaan meidän asiakkaita, että he jatkaa meidän asiakkaina vastaisuudessakin. Ja jos me mietitään vielä tässä sitä, että miten tämä menee, niin see ja think on yleensä pitkän aikavälin tekemistä. Ja kun me mietitään mittaamista, niin yleensä me aina ensimmäisenä halutaan, että mikä oli ROI, että kuinka paljon me saatiin nyt tästä rahaa. Noi do-osion ketjut, mitä siellä yleensä tehdään, niin ne on yleensä, mistä meidän on helppo saada niin kuin ROI tai se tuottopanossuhde helposti esille, koska me saadaan sitä suoraa konversioa. Mutta jos me mietitään C-osiota, niin se voi olla, että riippuen toimialasta, niin se voi olla, että se niin kuin työn tekeminen markkinoinnin puolelta on alkanut vaikka 12 kuukautta tai 2 vuotta ennen kuin se asiakas ottaa oikeasti yhteyttä. Niin siellä on paljon vaikeampi mitata suoraa konversio, eikä siellä pitäisikään mitata suoraa konversioa, vaan niissä toimenpiteissä meidän pitäisi sitten hyödyntää mun kaltaisia mittareita. Joo. Ainakin saadaanko kalvot? Tallennus on päällä ja jos joku ei saa, tai siis jos joku haluaa kalvot, niin saa laittaa LinkedInissä pyyntöön, niin mä laitan PDF:n tulemaan. Mulla on lähteet tuolla lopussa myös. Mutta
Mä palaan tähän asiakaspolkuun vielä myöhemmin, kun me käydään niitä esimerkkejä niistä markkinoinnin automaation työkaluista. Mutta mä otan nyt yhden stepin taaksepäin ja puhutaan hetki aikaa siitä sähköpostimarkkinoinnista, missä meidän oli tarkoitus puhuakin. Minkälaisista osista siitä sähköpostimarkkinointi koostuu nykyään? No, meillä on tärkein asia, mikä on markkinointilupien hallinta. Sitten meillä on vastaanottajat, kenelle me lähetetään, minkälaista sisältöä, onko meillä skaalautuvaa, dataa perustuvaa segmentointia, lähetetäänkö me oikea-aikaisesti sitä meidän viestintää. Sitten meillä on design ja sisältö, eli meillä voi olla tosi hyvä markkinointilupien hallinta, meillä voi olla tosi hyvät vastaanottajat, mutta jos me lähetetään niille väärää sisältöä, niin todennäköisesti lopputulos ei ole kauhean hyvä. Ja sitten meillä on vielä tulokset ja sitten se dataan perustuva päätöksenteko. Mä en kerkeä käymään tässä kaikkea niin kuin silleen tosi syväluotavasti läpi, mutta mä briefaan jokaista näistä pointtia tässä nyt pääpiirteissä. Ja minkä takia tämä lupaan perustuva markkinointi on niin tärkeää, niin se on sen takia, koska se on ensinnäkin tehokasta. Jos me katsotaan ihan perus tämmöisiä niin kuin pehmeitä konversiolukuja tai niin kuin pehmeitä KPI-lukuja, mitä yleensä hyödynnetään, kun katsotaan, että kuinka hyvin meidän vaikka sähköpostimassamedi on toiminut, katsotaan vaikka avausprosenttia. Jos me katsotaan lupaan perustuvaa markkinointia, niin me puhutaan noin 30% avausprosentista, kun taas jos me katsotaan niin kuin tämmöisiä viestejä, jotka on lähetetty ilman lupaa, niin avausprosentti on 2%. Todennäköisesti, jos mä meen ja ostan listan ja lähetän sille listalle, niin henkilöllä ei ole mitään tietoa siitä, että kuka mä oon tai kuka meidän yritys on. Mä lähetän sinne viestin. Se todennäköisesti tekee enemmän hallaa kuin hyvää. Eli tavallaan ostolistoja ei missään nimessä kannata hyödyntää, vaan kannattaa kerätä. Mulla on tuossa seuraavalla dialla muutamia esimerkkejä, mitä kautta niitä markkinointilupia voidaan kerätä, mutta tärkeää ottaa huomioon toi. Tässä on myös muita asioita, mitkä liittyy siihen, että jos lähettää listoille, joilla ei ole lupaa, se vaikuttaa teidän, menee hieman teknisemmäksi, domainin maineeseen muun muassa, joka tarkoittaa sitä, että ne viestit ei todennäköisesti mene asiakkaalla sinne niin kuin saapuneet sähköpostiin, vaan menee huomattavasti helpommin spämmiä. Eli sillä on oikeasti merkitystä, että kenelle te lähetätte ja minkälainen aktiivisuus niissä teidän niin kuin vastaanottajissa on ollut ja sitten toimitettavuuteen liittyen, eli onko ne sähköpostit oikeasti toiminnassa. Ja silloin, jos me ei olla itse kerätty sitä listaa ja me ollaan se vaikka ostettu jostain tai sitten tämä klassinen, meillä on täällä CRM:ssä tämmöinen lista, jolle kukaan ei ole lähettänyt 10 vuoteen mitään. Onko hyvä idea, että me lähetetään? Ei ole hyvä idea. Eli sähköpostimarkkinoinnissa on tärkeää se, että me lähetetään tasaisesti ja meillä on tiedossa se kohderyhmä ja meillä on tiedossa se, mistä se lupa on saatu. Ja sitten vielä lisäksi tähän, niin sähköposti koetaan osaksi. Se on paljon henkilökohtaisempi kuin se, että sulle tulee Lidlin tarjoukset sun postilaatikosta kotiin. Sitten sä oot vaan se, että no mä vien tämän roskiin. Mutta jos sulla tulee Lidlin niin ruokaa, tarjoukset sun sähköposti ilman, että sä oot tilannut niitä, ja sä oot vaan se, että miksi nämä tuli mulle. Eli aina miettii sitä asiakkaan näkökulmaa, kun te lähestytte heitä. Ja sitten vielä, jokaisella vastaanottajalla tulee olla mahdollisuus peruuttaa se uutiskirje, ja antakaa heille se lupa. Se ei ole maailmanloppu, että niitä peruutuksia tulee. Se on parempi saada henkilöt pois sieltä listalta, kuin se, että lähetetään semmoiselle henkilöiden viestintää, jotka sitä ei teiltä halua. Mut miten sitten kerätä markkinointilukuja? No, tämä on varmaan kaikilla aika tuttu verkkosivuilta, lomakkeet, verkkokauppauston yhteydessä, webinaarien yhteydessä. Sitten mun mielestä erinomainen tapa on tapahtumat ja asiakastapaamiset, eli puskekaa myyntiä. Pyytäkää myyntiä kysymään esimerkiksi niitä markkinointilupia, kun he tapaa teidän asiakkaita. Hei, saadaanko me lähettää teille meidän ajankohtaista tietoa? Yleensä asiakkaat haluaa antaa sen luvan, koska sit, jos se viestintä on vielä semmoista, mikä on niin kuin heille relevanttia, niin he harvoin sanoo, että ei. Ja sitten jos se sanoo, niin ei sekään ole maailmankaata. Mutta sitä kautta saa rakennettua nopeammin niin kuin isompaa listaa ja myös niin kuin tarketointua, koska silloin te pystytte, jos se on se myyjä, joka sen tekee, lisää, teillä voi olla vaikka sisäinen lomake siihen, niin hän pystyy samalla lisätä muutakin tietoa siihen asiakkaaseen liittyen kuin pelkästään sen sähköpostiosoitteen, jolloin voidaan esimerkiksi tehdä, että heitä on prospekti. Sitten me voidaan tehdä prospekteille erityyppistä viestintää kuin vaikka meidän omille asiakkaille, ja sitten me voidaan hyödyntää sitä siellä meidän niin kuin markkinoinnin työkalussa. Myymälöissä, tämmöisissä kivijaloissa ostoksen yhteydessä, tabletin avulla esimerkiksi, ja sitten tietysti
tätä pitää varmastikin promota. Et ei uutiskirja ole semmoinen, että me nyt tehdään uutiskirje ja sitten yhtäkkiä meillä on 10 000 tilaajia ja kaikki rakastaa meidän uutiskirjeet. Ei. Harva on varmaan mennyt nyt silleen, että herännyt aamulla, ollut silleen, että vitsi, nyt mä haluan tilata. Mä nyt käytän tätä Lidl esimerkkiä, kun tämä tuli mulle jo. Hei, haluan Lidlin uutiskirjeen. Ei. Se pitää tulla jotain muuta kautta, se halu siihen. Eli kannattaa hyödyntää esimerkiksi sosiaalisen mediaa markkinoimaan sitä kirjettä. Ja silloin, kun me puhutaan niistä sisällöistä, niin ehkä uutiskirje ei välttämättä ole se kaikkein paras nimi meidän uutiskirjeelle. Vaan pyrkikää miettimään, että millä tavalla, minkälaisia asioita se vastaanottaja saa teiltä, kun he vastaanottaa sen uutiskirjeen. Esimerkiksi nyt tämä meidän markkinoinnin teknologia, jota me myydään, niin sen nimi on Apsis, niin meidän uutiskirjan nimi on Apsis More. Ja se tarkoittaa sitä, että saat lisää tietoa digitaalisista markkinoinnista ja alan trendeistä. Eli me edes puhutaan itse asiassa hirveästi, tuossa lukee monthly newsletter, mutta tavallaan se tippi tässä on se, että saat ilmaisia markkinoinnin tipsejä sun sähköpostiin kerran kuukaudessa. Eli jos me lukisi tuossa noin, että tilaa uutiskirje, niin se olisi hyvin erinäköinen toi meidän lomake, ja todennäköisesti konversioprosenttikin olisi hyvin erinäköinen. No sitten siihen segmentointiin ja datan käyttöön. Eli meillä on usein hyvin erilaista dataa, jota me voidaan hyödyntää. Meillä on demografiatietoa, meillä on asiakkuuksiin liittyvää tietoa, meillä on ostoihin liittyvää tietoa, meillä on verkkosivukäyttäytymistä. Ja hyvin usein mä vielä näen sitä, että lähetetään, että meillä on sähköposti. Markkinointi ei käytä mitään muuta kuin sähköpostia siinä kohdennuksessa. Mutta jo hyvin helppo tapa, missä mä äsken sanoin, jos meillä on tieto, prospekti vai asiakas, niin me voidaan tehdä erinäköistä viestintää, koska he on täysin eri kohderyhmä meille. Me yritetään tehdä erilaisia asioita, tai yritetään saada heitä aktivoitumaan tehdä erilaisia asioita todennäköisesti. Sitten meillä on nämä tapahtumat, ja nyt mä en puhu tämmöisistä fyysisistä tapahtumista, missä me nyt ollaan, vaan puhun tämmöisistä niin kuin, esimerkiksi verkkosivukäyttäytymiseen, avausklikkausdataan, lomakkeen lähettämiseen, ostodataan, kaikkea tämmöistä. Me voidaan hyödyntää tätä hyvin pitkälle myös meidän niin kuin markkinoinnissa. Hyvinä esimerkkeinä, helppoina esimerkkeinä on esimerkiksi tämä verkkokauppaan liittyvät ketjut. Post-purchase, eli joku on ostanut meiltä joskus. Lähetetään heille viestiä, hylätyt ostoskorit, hylätyt selaimet, kaikki tämän tyyppinen käyttäytymistä, mitä me voidaan hyödyntää. B2B-puolella, no, jos joku on täyttänyt lomakkeen tai ladannut meidän white paperin, niin todennäköisesti me halutaan lähettää heille jotain muutakin tietoa. Ja sitten mulla on vielä tuossa niin kun esimerkki, että miltä se tieto sit saattaa näyttää. Ja ehkä tässäkin se, mistä me puhutaan tuohon asiakaskokemukseen ja asiakaspolkuun kaikkeen liittyen, niin mikään ei ole staattista. Eli kaikki se tieto, mitä me kerätään niitä asiakkaista, niin se kertyy aikajanan tavoin useimmissa järjestelmissä siihen asiakkaaseen. Me voidaan tuoda uusia integraatiolähteitä, mitä kautta me pystytään hyödyntämään sitä tietoa, mutta jos me ollaan kerran luotu asiakas, me hyödynnetään markkinoinnin automaatiota esimerkiksi oikein, niin se tarkoittaa sitä, että me tiedetään siitä asiakkaasta koko ajan enemmän tai prospektista. Eli me halutaan toki niin kuin kerätä sitä tietoa, ja sen ei välttämättä tarvitse olla pelkästään jonkun lomakkeen kautta se tiedon kerääminen, mutta se voi myös liittyä näihin tapahtumiin, mistä mä just äsken vähän mainitsin. No sitten. Meillä on lista kunnossa, me ollaan kerätty lupia, niin mitä sitten? Ja sitten meillä on sähköpostidesign, ja mä voisin puhua tästä tunnin. Mä otan nyt tämmöiset niin kuin perusasiat tähän mukaan. Eli vastaanottajat, jos te saatte vastaanottajan avaamaan sähköpostin, niin ne silmäilee sen ihan muutamassa sekunnissa. Ja mä oon ottanut tuohon nyt esimerkin, missä mulla on tämmöinen yksi toimintakehote, ja sitten tässä on niin kuin useampia eri toimintakehotteita. Niin jos meillä on yksi nostettuna, niin silloin se vastaanottaja todennäköisesti tietää, mitä me halutaan, että se tekee. Jos meillä on kolme, niin sitten alkaa olla, ja varsinkin jos design on tämä, mikä tässä nyt näkyy, niin asiakas on todennäköisesti tai vastaanottaja on hyvinkin pulalla siitä, että mitä mun pitää tehdä, mitä mun pitää klikata. Eli sisältö kannattaa esittää selkeästi, kannattaa hyödyntää toimintakehotteita, mutta ei liikaa. Nosta tärkein asia aina ensimmäiseksi, niin kun järjestään, kun olen siis nähnyt
varmaan satoi tuhansia lähetyksiä eri toimialoilta, niin käytännössä aina se ensimmäinen nosto on se, mikä kerää kaikkein eniten klikkejä. Eli jos te puhutte jostain asiasta otsikossa, niin älkää ihmeessä laittako sitä sinne niin ihan viimeiseksi pohjalle siinä uutiskirjassa, vaan nostakaa se siihen niin framille. Ja sitten vielä ehkä tämmöinen tekninen vinkki. Muistakaa aina laittaa linkki kuvan taakse. Eli jos joku avaa mobiililla sen niin teidän uutiskirjeen, niin hyvin helposti he saattaa klikata niitä kuvia, niin se kannattaa aina hyödyntää. Ja vielä niin kuin tähän, että jos teiltä lähtee kerran kuukaudessa semmoinen niin kuin, rikos ja rangaistus, eli niin kuin näin pitkä uutiskirja, niin pilkkokaa se lyhyempiin osiin ja lähettäkää useammin. Ja tässäkin, jos nyt tässä oli tämmöinen raflaava otsikko spämmistä, niin, jos tulee heti semmoinen, että ei hyvänen aika, emme voi lähettää kerran kuukaudesta tai joka toinen viikko, että se on ihan hirveältä, että ei ne asiakkaat halua kuulla meistä niin usein, niin testatkaa. Ei oman mututuntuman mukaan. Mä oon nähnyt muutamiakin presentaatioita viime vuosina, missä itse asiassa tulokset on parantunut, kun ollaan lähetetty enemmän viestiä. Eli ei sen mukaan, että musta tuntuu, että minä en halua niin usein. Testatkaa. Mä näytän tuossa vielä, kun päästään nyt puhumaan tavoitteista ja noista niin KPIistä, niin mä näytän vielä siellä, että mitä asioita siellä kannattaa sit miettiä, kun lähtee testaamaan sitä, että kuinka usein kannattaa lähettää. Yleisesti käytössä olevia tavoitteita, ei KPIitä, tavoitteita. Latausten määrät, uutiskirjan tilaajat, liidien konversioiden määrä, konversioaste, yhteydenotot, kasvu tai niiden minimointi, riippuu vähän, mitä halutaan tehdä. Myynti, asiakastyytyväisyys, tilaisuuteen rekisteröityneet ja sitten tämmöinen RPR, Revenue Per Recipient. Eli kun mietitään niitä meidän tavoitteita sille meidän sähköpostimarkkinoinnille, niin sen pitäisi olla, sanotaan näin, vaikka että halutaan, otetaan B2B-esimerkki, halutaan tuoda myynnille 2 laadukasta liidiä kuukaudessa, halutaan 10 marketing qualified leadia. Se on selkeä tavoite, mikä me voidaan asettaa. Verkkokaupan puolella niin se usein on myynti. Kuinka paljon meidän sähköpostimarkkinoinnin pitäisi tuoda meille kuukaudessa kautta vuodessa. Mutta sitten vertailudata. Tämä on varmaan mielenkiintoista, jos te teette sähköpostimarkkinointia. Mulla on myös markkinoinnin automaatiosta vertailudataa, eli voitte vertailla vähän, että miten teidän oma tekeminen vertautuu benchmarkkiin. Jos me katsotaan uutiskirjan lähetyksiä, ja nyt me puhutaan massalähetyksistä, niin tämä on nyt on meidän viimeisimmän benchmark handbookin mukaiset. Eli 26% on avausprosentti, klikkausprosentti on noin 2% luokkaa. Click to open rate, eli CTR, otetaan tästä vielä nopea recap, mitä tarkoittaa. Klikkausprosentti tarkoittaa kaikkia niitä, jotka on klikannut kaikista, joille on lähetetty. CTR on kaikista niistä, jotka on avannut kirjeen. Ja sitten toimitettavuus. Ja sitten meillä on vielä uutiskirjan peruuttaneet, siitä mulla on benchmark-dataa. Se on hyvin pitkälle suhteessa siihen teidän listan kokoon myös. Mutta minkälaisia asioita kannattaa seurata? No, nämä on KPIitä. Näitä mä en missään nimessä laittaisi tavoitteeksi. Mun mielestä ei ole hyvä tavoite sanoa, että markkinoinnin uutiskirje tekemisen tavoite on se, että meidän avausprosentti on 30. Se on hyvä KPI ja se todennäköisesti indikoi sitä teidän oikeaa tavoitetta, joka nyt vaikka olisi sitten se myynti. Mutta tavoitteet ja KPIit erikseen. KPIiden pitäisi indikoida sitä, että olette pääsemässä tavoitteisiin. Jos me lähdetään tekemään nyt tämmöistä, tämä hypoteettinen tilanne, mistä meillä lähtee kerran kvartaalissa kirje ja me halutaankin lähettää kerran kuukaudessa, niin katsokaa viimeisen 6 kuukauden esimerkiksi tiedot, minkälainen avausprosentti meillä on keskimääräisesti ollut, minkälainen klikkaus, kuinka paljon on tullut peruumisia. Ja sitten kun te lähdette tekemään, niin verratkaa. Tuleeko näihin jotain isoja muutoksia? Tehkää 6 kuukautta niin, ettei lähtee 6 kirjettä. Pystytte näkemään koko ajan sitä, että miten nämä niin kuin KPI-luvut kehittyy, kun te lähetätte useammin. Jos teillä tulee hurja droppi, sanotaan, että te on aikaisemmin ollut 35% ja nyt yhtäkkiä on 10, niin todennäköisesti ei kannata lähettää niin usein. Toinen vaihtoehto on se, että lähetätte väärää sisältöä.
aina kannattaa vähän katsoa, että minkä tyyppistä sisältöä ollaan lähetetty, että minkä takia se avausprosentti esimerkiksi on laskenut. Se voi myös liittyä siihen, että mihin aikaa te olette lähetetty ja muuta tämän kaltaisia. Mut harvoin mä näen, että se tiheämpi lähetysväli, ja nyt mä en puhu siitä, että me lähtisi joka päivä viesti, mutta sanotaan, että jos me lähdetään sitten kvartaalista kerran kuukauteen, tai sanotaan, että me lähtee joka toinen viikkokirje, jos on relevanttia sisältöä, niin todennäköisesti avaus- ja klikkausprosentti pysyy hyvin pitkälle samana. Mihin muuhun tätä dataa kannattaa hyödyntää, niin on tietysti sitten se, me nähdään, että minkälaiset asiat on kiinnostanut. Jos te katsotte viimeistä 6 kuukautta, mutta nyt se on mielestäni ihan hyvä aika, tai viimeistä 12 kuukautta, niin te näette, minkälaisilla kirjoilla meillä on ollut korkea avausprosentti. Sitten voitte mennä katsoa, että okei, mikä meidän otsikko on ollut. Aha, tämän kaltaiset asiat on kiinnostanut. Tai sitten klikeissä sama. Mitä asioita ne meidän asiakkaat on klikannut? Tämä ohjaa teitä miettimään sitä sisältöä niihin seuraaviin kirjeisiin. Toki joskus on tätä näin, että joku sanoo, että nyt tämä asia on saatava sinne uutiskirjeeseen ja se tulee jostain. Mutta sitten kun te mietitte sitä omaa markkinoijan näkökulmasta sitä teidän tekemistä, niin kannattaa katsoa vähän, että okei, minkälaiset asiat resonoi siinä meidän asiakaskunnassa. Lisätkää UTM-tagit, eli analytiikkatagit. Hyvin useissa järjestelmissä nämä pystyy laittamaan automaattisesti päälle, jotta te saatte sitten myös sen vertailudatan sieltä analytiksista ulos, eli tulotavat ja muut pitkällä aikavälillä. Silloin te on paljon helpompi osoittaa myös sen uutiskirjeen vaikutus verkkosivukävijöihin, konversioihin verkkosivuilla ja verrattuna teihin muihin kanaviin. Eli jos teillä on konversioasetukset myös oikein analytiksissa, niin te pystytte näkemään sitä, että kuinka hyvin ja millä tavalla ne meidän e-mailin kautta verkkosivuille tulleet henkilöt, niin mitä ne siellä tekee ja miten ne vertautuu vaikka niihin, jotka on tullut suoran Google-mainonnan, sosiaalisen median orgaanisen, mikä tahansa se onkaan kautta. Jos teette lisää UTM-tägejä, niin tämä näyttää, että se on tullut direktinä. Ja tiedän, että se direkti on välillä vähän vaikea selventää jonnekin. On se, että no meillä tulee direktinä näin paljon, ei meidän kannata maksaa liikenteestä, niin se ei niin kuin pidä paikkaansa. Eli älkää antako direktille enempää valtaa, muistakaa aina laittaa UTM-tägit. Ja sitten tosiaan vielä se tasaisesti lähettäminen on se kaikkein tärkein. Se pitää ensinnäkin ATL-listan hyvässä kunnossa. Suurin osa järjestelmistä niin poistaa sieltä sellaiset asiakkaat, joiden sähköpostiosoite ei enää toimi. Eli tämmöiset hard bounceit. Niin se pitää niin kuin teidän listan laadun hyvänä. Eli mä sanoisin, että se kerran kuukaudessa mun mielestä on niin kuin se vähimmäismäärä, milloin kannattaa lähettää uutiskirjettä. Ihan jo senkin takia, että te pidätte, niin ylläpidätte sitä listan laatua yllä. Jes, tämä otti vähän pitempää kuin mä ajattelin. Mä yritän saada kaikki tuntiin. Markkinoinnin automaatio. Ja markkinoinnin automaatiosta kun puhutaan, niin hyvin usein ajatellaan, että se on pelkästään sähköpostin lähettämistä. Kaikki mun esimerkit nyt sattuu olemaan juuri sähköpostiin liittyen, mutta markkinoinnin automaatiot voidaan tehdä myös hyvin muullakin tavalla. Me voidaan käyttää muitakin kanavia. Me voidaan osa järjestelmistä esimerkiksi mahdollistaa maksullisen somemainonnan siellä ketjun sisällä. Me voidaan hyödyntää SMS-kanavana, eli sen ei välttämättä tarvitse tarkoittaa sähköpostin lähettämistä. Ehkä nyt jos miettii tätä yleistä tämän hetken tilannetta automaatiomarkkinoinnin automaation osalta nimenomaan, niin keskiössä tällä hetkellä on integraatiot. Ja se johtuu ihan siitä, että markkinoija tietää, että meillä on tässä järjestelmässä jotain, meillä on tuolla järjestelmässä jotain, meillä on tuolla jotain, me saadaan niitä millään sinne meidän niin kuin markkinoinnin niin kuin järjestelmään. Eli siitä lähdetään puhumaan siitä, että miten me voidaan siirtää sitä dataa eri järjestelmien välillä. Ja sitten myös se, että miten me voidaan palauttaa sitä dataa. Jos markkinointi tekee hommansa tosi hyvin ja tuottaa tämmöisiä sales qualified leadejä, niin niistä ei ole kauheasti hyötyä, jos myynti ei niitä sales qualified leadejä saa. Eli sitten puhutaan tästä, että minkälaista dataa halutaan esimerkiksi palauttaa sieltä markkinoinnin teknologiasta CRM. Ja lisäksi vielä se, että tämä ei olisi kauhean vaikeaa. Että kun mä sanon integraatioprojekti, niin kaikki on silleen,
20 000 euroa vähintään ja se ei ikinä valmistu ja IT ei halua tehdä sitä ja niin kuin ei että niin kuin alkaa niin kuin harmittaa jo, niin kuin, jo se ajatus siitä, niin näin sen ei pitäisi mennä. Suurin osa palveluntarjoajista niin tarjoaa jo aika hyviä natiiveja integraatioita, jotka on hyvinkin helppo asentaa, jotka ei maksa kymmeniä tuhansia. Eli puhun varmastikin, jos kerkeen tuolla lopussa vielä siitä, että minkälaisia asioita kannattaa ottaa huomioon, kun miettii sitä järjestelmän valintaa, niin integraatiomahdollisuudet on yksi semmoinen hyvinkin tärkeä osa sitä järjestelmän valintaa nykyään. Ja sitten vielä se helppokäyttöisyys. Et minun on helppo tehdä sillä järjestelmällä tehokasta, personoitua, skaalautuvasti personoitua markkinointia. No sitten muutamia esimerkkejä. Ja tässä on nyt markkinoinnin automon B2C-esimerkit. Ja mä sanoisin, että nämä on tämmöisiä low hanging fruits. Eli jos sä oot verkkokauppatekijä, niin todennäköisesti jos sulla ei ole, niin sulla kannattaisi olla nämä. Hylätyn selaimen ostoskorin ketjut takaisin varastossa. Oston jälkeinen viestintä, eli nämä post-purchase-ketjut suositellut edellisten ostojen perusteella, tämmöiset product recommendationit. Nämä on semmoisia, että nämä tuottaa suoraa rahaa, niin nämä kannattaa aina olla. Sitten meillä on tämmöisiä päivämäärää perustuvia ketjuja. Syntymäpäiväketjut on hyvinkin helppoja taas, jos meillä on mahdollisuus esimerkiksi verkkokaupan puolella hyödyntää alekoodia. Hyvinkin kiva tapa saada lisää myyntiä. Chat ja robotiikka, kuten sanoin, automaation ei tarvitse tarkoittaa sitä, että me lähetetään niitä sähköposteja. Me voidaan myös niin kuin tehdä sitä automatisointia sen meidän verkkosivulla. Ja passiivisten asiakkaiden aktivointi, ja tämä liittyy nyt molempiin. Nämä ei ole mitenkään eksklusiivisia B2C:lle. Näitä voi hyvinkin hyödyntää B2B-puolella. Minulla on tuossa seuraavalla slaidilla B2B-esimerkkejä. Passiivisten asiakkaiden aktivointi on hyvä tapa siinä, että semmoisista passiivisista lukijoista, niin ei kannata kynsin ja hampain pitää kiinni yhtiskirjan listalla. Et se tulos ei tule sillä, että meillä on iso lista. Se tulos tulee siitä, että se meidän lista on aktiivinen. Jolloin kannattaa miettiä siihen teidän lähetysväliä muuhun perustuen, niin tämmöisiä sunset-kampanjoita, mitkä automaattisesti käynnistyy esimerkiksi niin, että henkilö ei ole avannut tai klikannut meidän uutiskirjettä viimeisen 6 kuukauden aikana. Tehdään niille joku porkkana vaikka. Eli yritetään saada heitä aktiiviseksi uudestaan. NPS-tyytyväisyyskyselyt, arvostelut, hyvin tärkeitä. Ja sitten tosiaan täällä myös muutkin kanavat. Sosiaalinen media on myös nyt hyvinkin helppo. Suomalainen Smartly tekee tätä esimerkiksi tosi hyvin. Eli miten me voidaan hyödyntää esimerkiksi tämmöisiä feedipohjasta automatisointia siinä, että meidän ei tarvitse tehdä kaikkia sosiaalisen median kuvakokoja. Niin kuin käsin, vaan meillä voi olla template, ja sitten me vaan tehdään siihen muutokset, ja se tekee automaattisesti meille sen meidän designin mukaiset kuvakuvat. Markkinoinnin automaatio B2B, oppaat, näistä ei varmaan tarvitse puhua, kaikki on varmaan kuullut. Liidigenerointi ja nurturointi, nämä lomakkeisiin perustuvat ketjut. Sitten meillä on nämä asiakaspolun eri vaiheet. Uuden asiakkaan automaatio, päättyneen asiakkaan automaatio. Eli minkälaisia asioita me halutaan sille asiakkaalle proaktiivisesti viestiä silloin, kun on meidän uusi asiakas ja silloin, kun he lähtee meiltä pois. Eli minkälainen fiilis me halutaan jättää siinä vaiheessa, kun asiakas churnaa. Ja churni on hirveätä. Mä tiedän, mä oon itsekin tehnyt myyntiä, siis se on ihan hirveätä. Sitten sä alat miettiä sun portfolion kokoa ja ei itseä, nyt ei tule komissio tässä kuussa. Mutta niin sen asiakkuuden niin kun jatkuvuuden ja myöhemmin mahdollisesti sen asiakkaan palautumisen takaisinpäin, niin on hyvinkin tärkeää, että se päättynyt asiakkuus hoidetaan myös kivasti loppuun. Ja täällähän tietysti varmastikin markkinoinnilla onkin hyvinkin paljon asioita, mitä voidaan tehdä, mitä ei voida mitata välttämättä rahallisesti, mutta mitkä kuitenkin sitten saattaa myöhemmässä vaiheessa tuoda sen asiakkaan takaisin. Jos heillä on jäänyt hyvä fiilis siitä, välillähän se ei ole välttämättä sen, niin kuin, yritys tekee jonkun päätöksen, niin saattaa tulla myöhemmin takaisin. Eli tavallaan tärkeää pitää huolta siitä, että heille jää hyvä fiilis. Ja sitten tosiaan nämä asiakaspoistumaa ennen ehkäisevät ja asiakaspitoa tukevat toimenpiteet ja tapahtuman hallinta. Tämä on varmaan, tuossa on niin kuin ne kaikkein yleisimmät ketjut, mistä kannattaa usein lähteä eteenpäin.
No sit muutama esimerkki. Tervetuloa ketju. Mä otin tämän, koska tämä on mielestä hyvä tapa. Eli mä oon laittanut tuohon nyt tommosen punaisen neljön, että mihin osaan ostopolkua tämä usein liittyy. Eli nyt puhutaan esimerkiksi tästä uutiskirjeen tilaajasta. Ja kun mä lähden rakentamaan automaatioita, niin mä en ikinä mene ensimmäisenä automaatiojärjestelmän kanvastyökaluun ja alan miettimään siellä sillä, että no mitäs mä haluan tehdä. Mä mietin aina ekana paperilla. Mä mietin ekaan, mitä tavoitteita mä haluan tehdä, miltä tämän pitäisi näyttää asiakkaalle. Ja sitten kun mulla on määritys tehty, niin sitten mä menen vasta työkaluun rakentaa sitä. Miltä se nyt näyttäisi asiakkaan puolelta? No, asiakas täyttää lomakkeen verkkosivulla. Asiakas saa lomakkeen täytettyä vahvistuksen sähköpostiin. Ja tässä tuolla ihan hetken päästä tulee benchmark-dataa. Olisin hirveästi halunnut näyttää muiden niin asiakkaiden dataa, mutta asiakkaat on vähän, ne ei halua kertoa. Niin siksi mulla on keskiarvoivaa. Niin, näissä kirjeissä on usein semmoinen vähintään 50% avausprosentti. Niin älkää lähettäkö vaan kiitos uutiskirjatilauksesta. Se on hirvetä hukkaa. Tuokaa siihen jotain muuta mukaan myös. Koska siinä hetkessä, kun se asiakas jättää sen sähköposti, on sitoutuneita. Niin jos me vaan sanotaan kiitos, no niille varmaan tulee hyvä mieli, se kiitosviesti pitää lähettää. Mutta tuokaa siihen jotain muutakin. Ohjatkaa he esimerkiksi takaisin niin kuin verkkosivulle. Eli tuokaa jotain lisää siihen kirjeeseen. Ja sitten ehkä vielä tämä, että kun mä puhun, että lähettäkää usein kirjeitä. Jos on semmoinen tilanne, että markkinoinnilla on vaikka resursseja vähän, että me ei voida lähettää kerran kuukaudessa tai joka toinen viikko kirjettä, niin rakentakaa 6 kuukauden polku jo heti jokaiselle uutiskirjan tilaajalle valmiiksi. Ei ne tiedä, että oot sä tehnyt sen kirjeen tänään ja lähettänyt sen vai 5 kuukautta sitten. Eli usein sieltä on niin kuin hyvää sisältöä siellä verkkosivulla, jonka pari voidaan niitä asiakkaita sitten sen niin kuin asiakaspolun aikana ohjata. Ja silloin kun on ollut aktiivisia, niin pystytään tavallaan tekemään sitä aktiivista viestintää ilman, että ei tarvitse olla lähettämässä niitä massalähetyksiä. No miltä sitten tämä ketju näyttää mahdollisesti siellä automaatiotyökalussa? Meillä pitää olla joku triggeri. Tässä nyt esimerkiksi lomakkeen täyttäminen. Sen jälkeen meiltä lähtee vahvistusviesti. Sitten me lisätään vaan timeri, mikä tahansa se onkaan. Nämä on tämmöisiä asioita, mitkä pitää päättää sitten, kun sitä ketjua tekee. Esimerkiksi odota 3 päivää, jatka 10:00. Lähetä toinen sähköposti, esimerkiksi asiakasreferenssit. Ja sitten päätä ketju. Mutta tätä pystyy jatkamaan niin pitkälle kuin haluaa. Eli tämän ei tarvitse olla. Kaikkein yksinkertaisimmillaan se ketju näyttää tältä. Eiks niin? Lomakeen täyttö, vahvistusviesti, päätä ketju. Mutta sitä pystyy sitten myöhemmin lähteä tällä tavalla just pidentämään. Sitä ei tarvitse heti tehdä loppuun. Eli tämä on myös yksi hyvä esimerkki. Kaiken ei tarvitse olla valmista. Ei tarvitse heti lähteä rakentamaan 20 ketjua, jos kaikissa on 8 viestiä. Voi lähteä tämmöisillä yksinkertaisilla ketjuilla ja sitten lähteä siitä laajentamaan. Vertailudata. Ja täällä nyt näkyy, tämä on Klavion dataa. Suosittelen lämpimästi. Klaviolla on todella hyvä statistiikka. Statistiikkadataa heidän verkkosivuillaan. Nämä on toki myös niin kuin, koko heidän asiakaskunnastaan yhdysvaltalainen toimija, niin, ei välttämättä suoraan ole aina verrannollinen, mutta oman kokemuksen mukaan niin hyvin pitkälle pitää paikkansa. Jos me katsotaan tervetuloa ketjuin, me nähdään, että siellä on noin $2 revenue per recipient. Eli jos me pystytään ohjaamaan sillä kauppaan, esimerkiksi tässä näin mä sanoisin, että tosi usein tervetuloa ketjussa, jos on verkkokauppa, niin saa vaikka alennuksen. Niin toki se tietysti tuo meille revenue. Mutta avausprosentti, klikkausprosentti, kuten huomaatte, niin 2-kertainen verrattuna siihen, mitä usein tämmöisissä massalähetyksissä. Hylätty ostoskori.
liittyy tähän Sales Qualified Lead, eli joku on ollut jo meidän verkkosivulla, se on lisännyt jotain tuotteita ostoskorjassa ja jättänyt sen ostoksen kesken. No miltä tämä sitten voisi näyttää? No, asiakas lisää tuotteita ostoskoriin, jättää ostoksen kesken. Meiltä lähtee sähköpostiviesti. Ja kaikkein ihanimmissa tapauksissa asiakas palaa tietysti ja tekee ostoksen. Ei tapahdu aina. Mutta vaikka tämä kuulostaa ihan sairaan tylsältä ketjulta, mitä siis kannattaa tehdä? Mun kokemuksen mukaan, jos on verkkokauppa, niin täällä saa oikeasti siis tuotua ihan todella hyvin rahaa takaisin. Tai saada niin kuin palautettua niitä ostoja. Mitä täällä pitää huomioida? No meillä on se ketjun käynnistys. Hylätty ostoskori, riippuu nyt taas vähän järjestelmästä, mitä tehdään. Halutaan odottaa hetki tietysti. Joku on voinut vaikka vahingoista sulkea selaimen, niin nyt heti halutaan lähettää sen, että hei, hylkäsit ostoskorisi. Joka kerta, ennen kuin me lähetetään viesti, me tarkistetaan, onko henkilö tehnyt viimeisen 2 tunnin aikana ostosta. Eli me tarvitaan se integraatio tämän kaltaisiin ketjuihin, koska me pitää saada se ostodata suoraan sieltä meidän e-commerce-platformille. Sitten me lähetetään se sähköposti. Se voi loppua tähän se ketju. Me voidaan myös ottaa vaikka 3 päivää. Tarkistetaan taas, onko asiakas tehnyt ostosta viimeisen 3 päivän aikana. Jos on, päätä ketju. Jos ei, lähetä sähköposti. Ja tuossa vielä vertailudata. Ja kuten huomaatte, niin täällä on siis vielä korkeampi toi RPR kuin verrattuna tuohon onboarding tai tuohon tervetuloa ketjuun. Ja sitten mulla on vielä viimeinen esimerkki, mikä liittyy tähän asiakkuuden alkamiseen, eli uuden asiakkaan ketju. Care-osio. Prospekti muuttuu uudeksi asiakkaaksi. Meiltä lähtee uuden asiakkaan ketjuun ensimmäinen viesti. Ja sitten me määritetään, että miten pitkä se on. Tässä on esimerkiksi 3 kuukauden esimerkki siitä, että miltä se voi näyttää. Ja tässä uuden asiakkaan ketjussa mun mielestä sisältö on kaikkein tärkein. Ja se johtuu siitä, että meillä tulee uusi asiakas, niin on kysymyksiä. Me voidaan proaktiivisesti tarjota vastauksia niihin yleisimmin esitettyihin kysymyksiin, mitä meille tulee. Ja tämän yleensä tietää myynti parhaiten. Minkälaisia asioita meidän asiakkaat meiltä kysyy? Vastataan niille, ilman että niiden tarvitsee olla meihin yhteydessä. Siis se voi olla jotain yhtä outoa kuin vaikka se, että mitkä meidän laskutustiedot on. Eli näissä kannattaa miettiä sitä, minkälaisia palveluita meillä on, onko meillä lisämyynnin mahdollisuuksia, jos on, missä vaiheessa meidän kannattaa niitä lisämyyntimahdollisuuksia alkaa tyrkyttämään, vähän väärä sana ehkä tässä näin, mutta missä vaiheessa meidän kannattaa alkaa puhua niistä meidän niin kuin lisämyyntimahdollisuuksista. Miltä tämmöinen automaatio sitten saattaisi näyttää? No yksi päivä vaikka sopimuksen aloituksen jälkeen voi kuunnella sitä päivämäärää, meiltä lähtee ensimmäinen sähköposti. Sitten voidaan ottaa 7 päivää, meiltä lähtee 2., 3., riippuu vähän. Sanotaan, että meillä lähtee ensimmäisen kuukauden aikana 4 viestiä. Ja sitten meillä lähtee ensimmäinen NPS, koska me halutaan tietää se pulssi siitä asiakkaasta. Onko tämä lähtenyt tämä asiakkuus hyvin käyntiin? Onko siellä jotain, mitä meidän pitäisi tehdä? Mitä jos asiakas antaa nyt, mä huomasin tämän tuossa eilen illalla sen, kun lähettänyt diat 7, mä sanoisin 1-6, 7-8 on niin kuin neutraali, niin esimerkkinä se, että jos asiakas on antanut huonon arvosanan NPS:ssä, niin ehkä me halutaan lähettää sisäinen notifikaattimyynnille, että hei, viititko olla yhteydessä ja kysyä vähän, että mistä kenkä puristaa, jos heti ensimmäisen kuukauden aikana, niin meillä on jotain ongelmia asiakkuuden käyttöönoton tai muun kanssa. Ja sitten me voidaan siirtää ne, jotka on antanut paremman arvosanan, niin suoraan tuonne timeriin. Ja sitten meiltä voi lähteä vielä esimerkiksi sen 3 kuukauden jälkeen niin toinen NPS, jossa me voitaisiin tehdä sama homma. Mutta nämä pitää miettiä. Nämä ei ole mitään semmoisia, että mä voisin tulla tähän ja sanoa, että tässä on teille sapluuna, tehkää kaikki näin, niin se toimii. Ei. Me voidaan miettiä niin kuin ne perustavanlaatuiset asiat, mitkä on ehkä ne triggerit ja muut, mutta se sisältö ja se ketjutus, niin riippuu tosi paljon siitä, että minkälaisella alalla te olette töissä, minkälaisia niin kuin myyntisykleitä teillä on, että me pystytään miettimään sitä, että miltä sen ketjun oikeasti pitäisi näyttää ja mikä palvelee sitä teidän toimialaa. Ja tuossa on vielä, tähän uuden asiakkaan ketjusta ei ole tuommoista suoraa vertailudataa, mutta tuossa on tuo keskiarvo niin kuin markkinoinnin automaation ketjuista mukana.
Yes. No sitten vähän siitä projektista. Eli projektin aloitus. Miten kannattaa lähteä tekemään markkinoinnin automaation projekti? Määrittelee sitten, mitä halutaan saavuttaa. Budjetti ja ehkä aloitusprojektin ylätason aikataulu. Mitä kannattaa ottaa huomioon? Mitkä toimenpiteet on liiketoiminnan kannalta tärkeimpiä? On asioita, mitä me halutaan tehdä, mitkä olisi tosi kivoja, mutta niillä ei ole hirveän iso painoarvo liiketoimintaa. Ja sitten on sellaisia juttuja, mitkä on vähän tylsiä ja tota noin, niin halutaan tota noin, niin saada niitä, tai ne niin kuin kannattaa tehdä. Niin tämmöiset asiat kannattaa miettiä, eli priorisointi. Mitkä on tärkeitä, mikä ei ole. Ketä me tarvitaan organisaatiosta meidän projektin läpivieviseen? Tarvitaanko me ulkopuolista apua esimerkiksi integraatioon? Käytetäänkö jo olemassa olevaa teknologiaa vai pitääkö hakea uusi teknologia? Ja sitten määrittää vastuualet ja aikajana projektille. Eli tämmöiset asiat on hyvä miettiä etukäteen, kuka on vastuussa ja muuta. Nämä ei ole aina selkeitä. Ne saattaa aiheuttaa jonkun verran vaikeuksia sitten sen projektin läpiviemisessä, koska tota noin, niin, näitä ei ole mietitty. Jos mä mietin ihan markkinoinnin automaatio ja tämä nyt projektisanana, mä sanoisin, että tämä on markkinoinnin automaation kokonaisvaltaista tekemistä koko ajan. Eka määrittää ketjut, mikä käynnistää, mikä kanava, mitä dataa me tarvitaan, minkälaiset asetukset me halutaan tehdä, millä aikataululla. Sitten me testataan integraatio tai missä se data nyt sitten tuleekaan, onko se lomakkeen täyttö, onko se tota noin, manuaalinen tuoti, mikä tahansa se onkaan. Me testataan, että se meidän triggeri toimii ja sitten me rakennetaan ne ketjut. Mennään liveksi. Ja sitten me palataan taas ketjun määritys. Eli ei niin, että nyt meillä on tämä markkinoinnin automaation projekti, me tehtiin 3 ketjua ja se oli sitten tässä. Eli ennemminkin semmoista kokonaisvaltaista tekemistä ja niin kun, niiden olemassa olevien ketjujen tota noin, niin rakentamista. Eli palataan aina tavallaan siihen alkuun. Ja tämmöisen niin kun toimintamallin kautta on huomattavasti helpompi rakentaa myös enemmän niitä ketjuja. Että se ei jää siihen, että me ostetaan teknologia, me rakennetaan lomakkeeseen perustuva uutiskirja ja tilausketju. Niin se on hyvin niin kun alihyödynnetty silloin se teidän teknologia, että ette siihen markkinoinnin automaation teknologiaa välttämättä edes tarvitse. Eli miettikää, että mitkä ne on ne asiat, mitä halutaan saavuttaa vaikka seuraavan 12 kuukauden aikana. Mitkä kaikki ketjut halutaan, että on päällä ja mitkä niiden priorisoinnit on. Ja kun me puhutaan sitten järjestelmän valinnasta, niin se määritystyö on siis ihan äärettömän tärkeää, koska jos me ei määritetä, mitä me halutaan tehdä, ja me ostetaan vaan joku järjestelmä, niin sitten me ei samalla niinku tarkisteta sitä, että mahdollistaako se järjestelmän ja käyttötapaukset, mitkä me halutaan tehdä. Eli ihan ensimmäisenä määritystyö. Koska sitten kun meillä on määritystyö valmiina, voidaan kysyä suoraan ja eri järjestelmätoimittajilta, hei, me halutaan tehdä tämä. Nämä on niin kuin meidän 5 tärkeintä käyttötapausta. Pystytäänkö nämä tekemään teidän teknologialla? Ja jos pystytään, niin miten ne tehdään? Ja silloin on paljon helpompi myös verrata niitä järjestelmätoimittajia keskenään. Koska jos ei ole mitään, minkä perusteelta teette sitä niin kuin päätöstä, niin, tai jos se perustuu vaan pelkästään myyntikalvoihin, niin se on vähän hankalaa. Tarkista, niin kuin puhun tuosta aikaisemminkin, niin ne valmiit integraatiomahdollisuudet sieltä, teidän muista käytössä olevista alustoista niin siihen järjestelmään, mikä te olette valitsemassa. Joskus se voi olla, että joudutte ottaa jonkun vähän ei niin coolin järjestelmän, mutta siellä saattaa olla hyvät integraatiomahdollisuudet, joka helpottaa teidän työtä muuten. Ja ehkä sitten vielä niin kuin lohdutuksen sanana, että suurin osa markkinoilla olevista järjestelmistä taipuu perusketjuihin. Eli perusasiat pystyy tekemään käytännössä, olkoon se nyt sitten MailChimp. Tai Marketing Cloudi, Salesforce. Hintalappu on todennäköisesti hyvin erilainen, mutta niin tämmöiset perusketjut on hyvinkin helppo rakentaa. Sillä ei ole käytännössä väliä, mikä se on, näiden välillä. Mut mikä on tärkeää sen määritystyön lisäksi on se, että mitä sitä järjestelmää halutaan käyttää tulevaisuudessa. Eli mitkä ne on ne asiat ja niin kuin tavoitteet sille yritykselle niin sen markkinoinnin suhteen tulevaisuudessa. Eli määritystyö ja tulevaisuuden näkökulmat, niin niillä pääsee tosi pitkälle siinä, että pystyy valitsemaan oikean järjestelmän omalle yritykselle. Kysymyksiä? Kommentteja?
Nyt varmaan kuuluu. Katsotaan. Jos te kiertää, niin voi kysyä ja mä voin vaikka toistaa kysymyksen, niin se tulee tonne. Yes. Any questions? Oliko se ihan selkeää? Onko kaikki nyt silleen, että nyt mä pystyn tekemään erinomaista markkinointia tästä lähtien? Saa lisätä LinkedInissä ja kysyä sielläkin. Ei tarvitse kysyä täällä, jos ei halua. No, riippuu, että miltä kontilta sitä halutaan lähteä lähestymään. Yksi on se, että jos me halutaan oppia käyttämään sitä markkinoinnin ja automaation järjestelmää itsessään, niin silloin just esimerkiksi, vaikka tämä on tosi tylsä tämä uutiskirjetyökalun, niin, tai siis uutiskirjeen tilaus on tylsä asia, niin sen ketjun rakentaminen on se helppoa, ja se antaa sen varmuuden siitä, että miten se järjestelmä toimii. Niin se on niin kuin hyvä tapa oikeasti aloittaa. Siis ei välttämättä kaikkein tuottavin tapa, koska jos me puhutaan vaikka nyt siitä hylätystä ostoskorissa, niin se vaatii aika paljon jo dynaamista personointia siellä uutiskirjeellä. Eli sen rakentaminen vaatii vähän enemmän. Eli jos me halutaan lähteä siitä, että tämä tuntuu semmoiset ihan jäätävän isolta asialta, josta mä en ymmärrä yhtään mitään ja en tiedä, että haluanko edes ymmärtää, niin, niin se uutiskirjan tilaaminen on helppo, koska se on lomakkeeseen perustuva ketju, ja siellä ei yleensä tarvitse tehdä tämmöistä vaativampaa logiikkaa. Kuten esimerkiksi niin hylätysostoskorissa, missä meidän pitää aina miettiä riippuen järjestelmästä, että miten me poistetaan ne, jotka on tehnyt esimerkiksi ostoksen. Eli se filtterointi ja kaikki on niinku hankalempaa. Niin usein tämmöisissä niinku yksinkertaisissa, että mä sanoisin, että se uutiskirjan tilaus, uuden asiakkaan onboardingi, helppo, selkeä kokonaisuus. Sitten, että jos nyt mietitään sitä niin kuin, että me tehdään markkinoijina sitä C-osion, eli sitä Information Qualified Lead, maksettua mainontaa vaikka eri medioissa, niin totta kai niiden konversiopisteiden pitäisi löytyä sieltä verkkosivuilta. Eli mikä se on sitten se, niin kun, että millä me yritetään saada se tunnistamaton henkilö tunnistettua, mitkä ne meidän niin kun, tavat tehdä sitä on. Vähän nyt ympäripyöreä vastaus, mutta niin sen liiketoiminnan kannalta kannattaa lähteä. Ja sitten ehkä yksi asia, tehkää jotain. Siis kaikkein pahin on se, että kaikki vasta, että ei tiedetä mitä tehdä, liian iso asia, en halua tehdä mitään, ja sitten se jää tekemättä. Tehkää jotain. Siis ei voi tehdä mitään kauhean niin kuin perustavanlaatuista niin kuin damagea sillä, että lähtee koittamaan asioita. Et ehkä se on mun mielestä vähän, että tästä on tehty vähän liian iso peikko. Et niin kuin parempi on tehdä jotain hyvinkin yksinkertaisesti, vaikka vaan just silleen, että yksi kirja. Sitten kun sä oot tehnyt sen, niin sulla tulee se varmuus, että sä lähdet tekemään enemmän. Eli ei liian isoa haukkuu yhdellä kertaa. No, eräs kilpailijamme, HubSpot, tekee esimerkiksi käyttää hyvin heidän teknologiaansa. Sitten suurin osa noista isoista verkkokaupoista, jos me mietitään Zalando, Nelliä, jos mietitään verkkokauppaa, niin kuin tekee hyvin monikanavaista ja hyvää markkinointia. Mä just koitan miettiä. Me emme
No sitten esimerkiksi Honkarokenne tekee, mun mielestä Honka tekee hyvää. Mietin tämmösi, Veke käyttää Kustobaaria, tämmöinen suomalainen kalustetoimittaja. Yritän miettiä B2B-firmoja, se on aina vähän hankala. Mä sanoin, että B2B-firmoilla olisi aika paljon hyviä. Wärtsilä on tehnyt muuton Wärtsilän puheen ja ne on ollut tosi hyviä. Eli ainakin sen perusteella mä en ole hirveästi heidän verkkosivuillaan surffaillut ja se on myös iso toimija, mutta tämmöisen B2B-puolelle niin joo. Ehkä inspiraation puolelta, niin kun te tilaatte itse, kun te itse surffaatte, niin sen ei tarvitse olla omalta toimialalta. Siis varastakaa. Siis varastakaa, siis ihan niin kuin kopioikaa, siis älkää missään nimessä, että tämä oli nyt tosi, mulle, että teille tuli sellainen fiilis, että tämä oli tehty nyt tosi hyvin. Esimerkiksi BookBeat teki jossain vaiheessa sitä, että kun sä päätit niiden sen subscription periodin, niin sieltä tuli niin kuin 5 vai 6 viestiä, noin kaikki viha, suru. Ne oli tehty niin kuin tällä tavalla, että näit sen koskaan, niin se oli musta tosi hauskasti ja oivaltavasti tehty. Eli se oli, että miten sä voit jättää mut. Kun teillä tulee semmoinen olo, että joku asia on tehty hyvin, niin miettikää, että miten te voisitte ehkä kääntää sitä vähän ja käyttää sitten omalla toimialalla. Eli joo, kannattaa aina käydä vähän katsoa, mitä kilpailijat tekee myös. Ja sitten olla silleen, että me tehdään paremmin. Vastaasko yhtään? Hyvä. Mä näin käden täällä. Juuri näin. Joo. Siinä on hyvä esimerkki just tämmöisestä niin käytökseen perustuvasta triggeröinnistä. Välttäkää käyttämästä, otetaan nyt vaikka. Mä käytän tätä Apsista, kun tää on nyt tässä. Lähettäjän nimi on Apsis. Sitten uutiskirja Apsis on otsikko. Ja sitten meidän esiotsikossa lukee vielä Apsiksen uutiskirje. Niin ei. Lähettäjä näkee jo lähettäjän nimestä, keneltä se on tulossa. Eli ei välttämättä tarvi enää toistaa sitä omaa brändiä siinä otsikossa. Ja esiotsikossa siinä on aika vähän tilaa muutenkin. Käyttäisin jossain tilanteista myös clickbaittejä, mutta ei sille niin kuin väärin. Mutta et esimerkiksi, että jos on niin kuin mahdollista, hyödyntää just. Mä yritän miettiä, mulla ei tule mitään muuta kuin näitä järsyttäviä 5 syytä. Viisi syytä ostaa markkinoinnin automaation järjestelmä. Älkää käyttäkö tätä. Mutta niin kuin kannattaa vähän sille twistaten sitä niitä clickbaittejäkin katsoa. Ja toinen on se, että minkälaisia sähköposteja te avaatte. Kattokaa ne otsikot, mikä saa teet niin kuin klikkaamaan, että mikä se syy on. Ja sitten ehkä se, että yleensä mä käyttäisin otsikossa, mä nostaisin sen ensimmäisen asian, mikä menee, kun sä avaat sen kirjeen. Niin puhuttiin silloin aikaisemmin siitä, että nostakaa se tärkein asia ensimmäiseksi kirjeellä, niin mun mielestä sen pitäisi näkyä otsikossa. Ja sitten esiotsikossa, eli tämä pre-header, jos ei ole kaikille tuttu, niin se on se, mikä näkyy yleensä vaaleamman harmaalla sen otsikon jälkeen. Niin siinä mä ehkä saattaisin kuvailla jotain muuta, mitä siinä uutiskirjalla saattaa olla. Eli jos jostain syystä päänosto ei kiinnosta mua, mutta jos siinä esiotsikossa onkin jotain muuta semmoista, mikä kiinnostaa, niin sitten mä saatan avatakin sen kirjeen. Eli hyödyntää vähän silleen, eli hyödyntää esiotsikkoa otsikkoa hyvin ja pyrkii olemaan toistamatta asioita. Ehkä niin kuin ne pääasiat. Ja sitten testata, kuten puhuttiin siinä aikaisemmin, jos te lähetitte 5 uutiskirjettä. Ja sitten AB-testoista voi tehdä, mutta jos teillä on pieni lista, jos meillä on vaikka 5000 ihmistä, ja me otetaan siitä 20%, niin ei se statistisesti hirveästi kerro meille mitään. Niin sitten mä ennemminkin tekisin niin, että hei, jos teette AB-testausta, niin tämä on hyvä. Jos teillä on kollega, voitte kilpailla, kumpi ostaa lounaan. Se ostaa lounaan, kuka häviää. Eli se, jonka otsikko voittaa,
niin se saa tota noin, niin lounaan, niin sit, siinä ehkä tulee vähän semmoista niin kilpailuasetelmaa siihen, että sitten joutuu keksiä vähän jotain uutta. Ja tässäkin, kunhan se on vaan sen teidän brändin, niin kuin tonin, anteeksi nyt finglish, mukaista, niin harva pystyy kirjoittamaan semmoista otsikkoa, joka olisi kauhean offensive. Eli kannattaa vähän silleen niin kuin puskea rajoja ja katsoa, että voisiko se toimia. Et harvoin, vähän sama kuin markkinoinnissa aina, että mieluummin ärsyttää vähän semmoista pientä osaa, kun tekee semmoista, niin kuin, mikä ei hetkauta ketään mihinkään suuntaan. Jes, tämä meni vähän yli, paloittelut. No joo, tuli hyviä kysymyksiä. Päästiin vielä vähän syvemmälle aiheeseen ja Osan kanssa jatketaankin työpajassa sitten 10:00. Ja kiitos kaikille osallistujille. Pahoittelut niille, kenenkä erityisruokavalioa ei ollut huomioitu. Se oli mokapaita. Saa ottaa tänne tuolta Inton toimistolta. Eli työpajassa on sitten kaikkien ruokavaliot kyllä huomioitu. Sielläkin on pieni tarjoilu, niin huomioidaan sitten siellä. Tallenne tosiaan tästä setistä tulee. Jos haluat jakaa sen kollegalle, niin se löytyy Inton YouTube-kanavalta. Siellä on paljon muutakin sisältöä digitalisaation markkinointiin liittyen. Käykää kurkkaamassa. Mä vaikka laitan kiitosviestiin teille sinne linkin, niin voitte liittyä Inton YouTube-tilaajaksi. Mutta kiitos Oprille vielä tosi hyvästä sisällöstä. Ja nähdään Osan kanssa tuolla swingitilassa. Tässä on pieni breikki 10:00. Aloitellaan siellä. Kiitos.